Morjens vaan kaikille, Mikko tässä ja Outlast 2 jatkuu. Se meidän ensimmäisessä sessiossa me saatiin vähän maistiaisia siihen, että minkälainen peli on kyseessä. Ja nyt me voidaan sitten ottaa pikkasen rauhallisemmin. Mulla ei ole kiire nyt minnekään. Ei ole töitä tai vastaavaa. Katsotaan, onko täällä mitään. Vähän secret. Ja voidaan täältä lukea jälkeenpäin näitä juttuja. Myöskin säästää sitten akkua tietenkin, jos sitä lukee tuolta. Viime kerralla niitä nyt en alkanut lukemaan, mutta nyt siihen on paremmin aikaa. Joo. No, lähdetään katsoa, jos me löydetään joku paikka, missä vähän tutustuu vielä paremmin näihin meidän ystäviin ja heidän pikku uskontoonsa. Oi, patteri. Juu, kyllä, kiitos. Mä oon yllättynyt, miten hyvin tää peli toimii mulla. Niinku, ei tää on ihan solid 60 fps koko ajan, mutta niinku aika lailla, aika tasaisessa kuitenkin pysytään, niin pelaaminen ei kärsi mitenkään. Mitä helvettiä tuolla on? En ihan tiedä, joku tukin uittopaikka tai jotain. You can hide by crouching under... Oh fuck, okei, siellä on porukka jo nyt. Voidaan kurkata ylös. Kestääks meidän kamera vettä? Ei taida. Ainakaan sitä voi vetää esiin samalla. Okei. Toi on se viikate äijä. Ainakin se näyttää siltä. Toisaalta eihän sitä tiedä, kuinka helvetin sisäisiä tuosta porukkaa nää on. Nää varmaan kaikki näyttää vähän toisilta. Fuck. Okay. Missä hitussa se menee? Nää silmälasit on ihan märät, niin en mä näe mitään. Okei, se oli toi kuu, mikä siinä paisto. Mä luulen, että se tyyppi katto mua sillä taskulampulla koko ajan. Okei. Se menee tuolla nytte. Okei, se kävelee poispäin. Mennään katsoa, mitä tuolla talossa. Ehkä siellä on jotain hyödyllistä. Ei täällä näy ketään. Ovi kiinni. Ja laitetaan se vielä säppiin. Noni, saadaan tutkia rauhassa. Okei, mitäs meillä täällä on? Nallekarhu. Oh, jotain erittäin herkullista siinä. Lisää nukkeja. Mahtavaa. Ja mikä toi on? No, sillä on lääkelaatikko, mutta se on tyhjä. Perhana. Pystyykö mä kurkkaamaan ulos tästä? Okei, se tyyppi on ihan tästä talon ulkopuolella nyt. Veikkaa, tonne ylös meidän pitäisi päästä. Et perkele nää mua. Ah, anteeksi, mulla on puhelin värinällä. Kävele ohi. Kävele ohi. Okei, nyt se meni ohi. Tuolla äänen kuuntelulla kato pystyy vähän määrittämään kanssa, että kummalla puolella se ääni on. Oh my god! Hyppää ulos! Hyppää ulos! Noni! Vittu, tuliko sitä yhtäkkiä enemmän?
Mitä? What the fuck? Okei, oota, pitää hiilata. Miten mä... Tosta noin. What the hell? I'm dreaming. We're out of my fucking mind. Okei, musta tuntuu, että noi oudot valonvälähdykset ja äänet, mitä me ollaan kuultu, se semmonen iso kajahdus, mikä silloin aiheutti sen jonkun kohtauksen niille tyypeille, niin tekee meille jotain. What would Jesus do? No en tiedä. Viime kerralla kun se yritti jotakin, niin se naulittiin risti. 95, 96. Me siis ollaan menneisyydessä tällä hetkellä. No, mitäs? Mitäs toi Blake sanoo tästä? Katsotaas, escape. Hitto kun mä en osaa, ootas nyt. Noin. There's no picture. Just noise, but I saw it. I know I saw it. Tuossa taululla on... I'm sorry I have to do this. You should have loved me. You should have helped me. Jesus forgive me. I don't know what to do. I'm so so sorry. Jessica. Jessica on selvästikin ollut joku tärkeä Blakelle. I'm sorry I have to do this. You should have loved me. You should have helped me. Jesus forgive me. I don't know what to do. I'm so, so sorry, Jessica. I remember this. Jessica and Lynn. When we were... Oh, fuck. I'm back in the fourth grade. Here, I thought this couldn't get any worse. Siis ne on tuntenut lapsesta asti. Neljännen luokalla. Mitä silloin tapahtui? Jotakin kävi. Okei. Sori jos mun ääni kuulostaa jotenkin oudolta. Tänään kun mä heräsin, niin se niinku tuntui siltä, kun mä olisin niellyt pitkän kylmän lasin niinku näitä partateria tai jotain. Mikäs mies sinä oot? Miksen silmät näyttää tolta? Eihän tää toimi. No eteenpäin kai sitten vaan. Tai... Jos ei. Tuo kahvikuppi vähän kauemmas, kiitos. Televisio. Mä voin siirtää sitä. Okei, minne mä haluan viiä sen? Vai, hetkinen. Noin. Ah, siellä on batteri. Nice. Miksi se venaa siellä vielä? Onks toi pastori? Se näyttää, että se... Sori tää pätki, mä en tiedä miksi. Okei. Okay. Pisti vähän pätkimään toi kohta.
Mitä helvettiä? Siis niinku selvästikin näillä on ollut jotenkin kristityt juuret, tai ainakin niinku pienenä. Jos me katsotaan... Saanko mä kuvan siitä niitten tokaluokan, tai sori, neljännen luokan kuvasta? Hitto, tää on tietenkin kömpelö kyllä käyttää. Ja olkoot, ihan sama. Se näytti siltä, että Kaitsil Jessicalla olisi ollut risti. Mä en ole ihan varma, että kumpi oli kumpi. Wow. Sataa lunta. Okei. Onko täällä mitään muuta? Opettajallakaan ei ole mitään coolia. Se oli jostain syystä ihan helvetin, tai muuten... Selvästikin hyvin kristitty koulu myöskin. Toihan on käsittääkseni nykyään Amerikassa vähän laitonta. Ei saa niinku uskontunnuksia sun muita levitellä pitkin koulua. Jostain syystä se oli peruskoulussa ihan helvetin hauskaa mennä istumaan opettajan pöydälle olla silleen, no niin, mä olen nyt opettaja. Hehe, tehkää niinku mä sanon. Mulla on todella vainoharhainen olo tällä hetkellä. Hetkinen. Se meni no tuskin tuolla mitään olisi ollut. Tää pätkiminen voisi loppua. Häiritse. Just aikaisemmin puhuin, kuinka tää peli pyörii niin moitteettomasti. Täällä on ihan kunnon myräkkä. Ei täällä saatana näe mitään. Tässä on nämä koulun portit. Wow. Oho! Oh, mitä? You're him, ain't you? The outsider. Yo. So they killed you, didn't they? No. Not yet. Well, they'll do it if they find you out here. Come on. Mitä? Haluatko sinä oikeasti auttaa? Who are you? My name's Ethan. But I mean. Ethan? Are you one of them? And which side are you on? You mean why ain't I trying to kill you? I've been. Unborn. Seen too much to keep the faith. But you're not one of those other ones. The heretics. Didn't say squat when my wife got skull. Had to get cast out. Didn't complain when not. Pressed himself on my enemy. And she not but 15. Ah, Jesus. But when he said my grandson, baby hit button her, was my the Antichrist, and I had to slit her belly and kill the child. Eli sä oot tullut järkiis, toisin sanoen. Ihme, että sä oot elossa vielä. Ne vaan heivas sut pois. Luulis, että ne nylkee sut ja ripustaa seinälle. I gave her a chance to run. Spun them idiots some stories. I've been gifted with talk my whole life. You probably noticed. Jane Doe. Sorry? Your daughter. She was 8 months pregnant. Blonde hair, cut like a boy's. Yeah. What do you know? You seen her? So cool. It's why we came here. Is she all right? Please, Commissioner, just tell me she's okay. She's fine. Oh, thank God. Oh, thank God. And God bless you. Oi, but no. Come on. Get you inside. No, ehkä se on parasta. Ah! Whoa! Oh, hey there. You really busted your head open, didn't you? I'll be okay. Siltä tuntuu. Down there. You can hide. Do your fix up.
Niin siis hetkinen nyt sun... Joo, oota hetki, mun pitää vähän miettiä tässä tota... Siis sun... Sä olit osa tätä porukkaa ja... Kun sun 15-vuotias tytär, tää Knoth, kaiketi tää niitten isä, se niitten uskonnollinen johtaja, pisti sun tyttären raskaksi 15-vuotiaan, niin sä päästit sen karkuun. Sä onnistut päästämään sen karkuun. Se tosin nyt se on kuollut, mutta on ehkä paras, että se nyt ainakin elää toivossa vielä jonkin aikaa meidän kannalta. It's all right. You just relax here, I'll keep you safe. Saat hyvä äijä. Ethan's gonna treat you right. Okei, mä en tykännyt, miten sä sanot on. Ethan gonna treat you. Okei, no hei, mennäs maaten. Toivottavasti Lynn osaa huolehtia tästä vielä hetken. Ne herretikin taitaa ehkä pitää sitä kai jollain tavalla pyhänä. Toivotaan ainakin, että ne ei tee sille mitään muuta. Nää heretikit siis on se porukka, ketkä pelasti meidät. Toi on toinen kerta, kun me ollaan nähty toi uni. Toi on se hakkunainen. Ethan, juokse! Ei tämmönen oo oikein. Ihme, että Ethan oli edes viittinyt asua täällä. Kiitos, kyllä. Vitun sairasta paskaa. Mitäs toi? Mitä muuta Blake sanoo tästä? That woman or whatever she is beat him to death. Something about finding Lynn. Something about a chapel. Knoth is even interrogating the heretics. Se sanoi jotain sellaista. Eikö nää normaalisti siis ei halua kai ollenkaan diilata niitten heretikkien kanssa. Paul, you gotta tell Papa and Anna Lee that Anna Lee was sick. And that the truth, she's gone to live with her mama and the rest of the Scald. She was horrible afflicted and her injuries too doleful for examination and I just sent her off because it was all I could do. You got to know I wouldn't have done it if there was any other choice because I loved that girl more than my life or anything else. And I don't know why Papa not would think I was lying, but you got to convince him with the truth. God love you. Paul. Anna Lee. Oliko Anna Lee se sen tytär?